Remo täällä ja avataas nyt ne joulupaketit, mitä tänne oli tullut. Tätä on kyllä jo vähän aikaa odotellut. Mä oon vähän säästellyt tässä näitä paketteja. Mut nyt on kyllä korkea aika avata nää ja vähän mietin, että mitä tässä videossa tekis, kun tää nyt on tämmönen vähän irrallinen, joka kytkeytyy just näitten kahden paketin, tai no pääsin vaan sen yhden paketin ympärille, todennäköisesti. Et mitä tässä oikein keksis. Mutta kattokaa, kun tässä nyt on käynyt silleen, että kun on tullut nää kaksi pakettia nyt tässä, mistä saa kaksi, vähintään kaksi, sitten sen kolmannenkin, mikä on vähintään se tosi hyvä joulupelaaja, ja sitten vielä neljäs pelaaja, joka on 88-pelaaja, kuten näistä näkyy tässä, niin se on aiheuttanut sen, että täällä on pikkusta semmoista marketin hullua deflaatiota ollut, mikä on nyt sitten johtunut siitä, että kaikki on saanut nyt näin nopealla aikataululla muutamia tosi hyviä pelaajia niiden joukkueisiin. Ja mä ajattelin vähän hyödyntää tätä silleen, että mullahan ei just tällä hetkellä ollut kauheasti varoja, koska kuten jos te olitte mukana noissa striimeissä, tai voitte katsoa niitä myös jälkikäteen täältä, niin mullahan oli siellä nyt tämmönen tosi halpa tiimi alun perin, mutta mä oon nyt tässä nyt vähän alkanut jo vähän päivittelemään sitä, kun on nyt pikkuhiljaa, kun on nyt vähän pelannut lisää pitkän tauon jälkeen oikeastaan huttia, niin on sitä rahaa alkanut taas vähän kertymään, ja niitten avulla on nyt vähän ostellut yllättävän halvalla marketista äijiä tiimiin, ja katsoa, että miten nää jätkät, mitä täältä paketista tulee, sopii sinne, koska sieltä varmasti tulee semmosia pelaajia, jotka sinne sopii, riippumatta siitä, että koska vaihtoehdot on oikeastaan aika vähissä, että se joulupelaaja, mikä sieltä tulee, se 88 plus joulupelaaja, niin niitähän oli täsmälleen 6 vaihtoehtoa. Ristolainen, Panarin, Aikel, Tatar oli ne 89, ja jos mä saisin valita noista 89, mitä näistä paketeista tulee, niin mä ottaisin sen Ristolaisen ehdottomasti, ylivoimaisesti yli noiden kaikkien muiden. Ja sitten on tietysti 91 Laine, mikä olisi jo aika jees, ja sitten on se 93 Malkin, mikä olisi, no, se olisi tosi jees. Mutta saas nähdä. Kyllä se 89 todennäköisesti tulee, niin jos tulisi se Ristolainen nyt sieltä. Kattokaa, jos te voitte kysellä täällä, että missä se sun tiimi on siitä edellisestä matkamestaruusvideosta. No ne matkamestaruusvideot on kuvattu kauan aikaa sitten. Ja siitä tulee 11. päivä tulee se viimeinen osa siitä. Ja siinä tulee myös vähän muuta siinä videossa, mutta joka tapauksessa niin se tapahtui jo kauan sitten. Ja mä olin ne pelaajat, mitä siinä oli, niin niitä sitten hankkiutunut eroon jo kauan sitten, mutta nyt mennään sitten vähän uudella ja ihan tuoreella kamalla, koska tää siis oli kuvattu ihan eilen siitä, milloin tää nyt tuli ulos. Jotenka, tuolla on vielä toi 22 tonnia vielä plussana sillä, että voi tehdä vielä yhden investoinnin, jos huvittaa. Mutta ensimmäisenä, okei, mä voin ottaa suomen kielen vaikka täältä ihan huvikseen uudestaan. Koska kyllä mä oon tätä yhä enemmän ja enemmän alkanut pelaamaan englannin kielellä, siis ihan siitä johtuen, että siis oikeasti nämä suomennokset. Siis kuinka monta kuukautta tässä nyt on mennyt ja kät on yhä tässä pelissä. Joten toinen, joululahjapaketti. Tämä paketti on joululahja EA Sports NHL-tiimiltä sinulle. Eli täältä voi tulla jotain hyvää, mutta se on aika epätodennäköistä. Mutta sieltä tulee varmasti kulta keräilykortti, mikä on untradeable, mutta kyllä sitten jotain saa. Jotenkas, no niin, logo ja radulo, kato, se on 86, se on yllättävän hyvä tämmöisestä paketista sanoisin, mutta en mä tuu sitä käyttämään. Vielä pitäisi ainakin toinen Rare-pelaaja muistaakseni. No siinä on se kultakeräilykortti. Ja Jordan Stahl oli se toinen. 286. No olisi voinut olla 85, hei. Ne olisi voinut olla. Ja eipä tässä se enempää. Nää läks. Mut tää on nyt se tärkeä. Antamisen iloa joulupalkintopaketti. Tämä paketti sisältää palkintosi antamisen iloa setin antamisesta. No niin, nyt teidän pitää nyt muistaa tässä, että kaikki saa näistä hyviä pelaajia. 4 kappaletta. Tai no siis 88 plussaa. Se 4. Ja senpä vuoksi, niin jos miettii niitä joulupelaajia, mitä näistä voi saada, niin niissäkin 89, jos ei se ole Ristolainen, niin sekin on jo vähän niinku pettymys. Että se riippuu aina siitä, että mitä tietää saavansa jo tässä kohtaa, mitä voi odottaa. Ja kun tietää, että jos sieltä lätkästää just se Aikel esimerkiksi, tai Panarin, niin se tietää jo siinä vaiheessa, että se oli niinku melkeinpä huonoin mahdollinen, mitä siitä niinku tästä paketista pystyi tulemaan. Ja sit jos katsoin niitä kultapelaajariviä, jos siellä on jotain 85, niinku ne kaikki 12 kultapelaajaa, kuin mitä oli, mitä luvattiin, muistan tarkkaa lukumäärää, mutta kuitenkin, niin sekin on ihan suhteessa siihen, että mitä pystyi odottamaan, ja sekin on silloin huonointa, mitä mahdollisesti pystyi saamaan näistä. Joten tää pitää katsoa nyt tosi tarkasti, koska
Tää on nyt vähän semmonen mittari, koska mä en nyt näitä paketteja ole availut kovinkaan paljon tässä vuosien varrella. Ja vertaa siihen, että mitä kortteja mä oon paketeista sutissa vedellyt kaikkien videoiden aikana. Sieltä putkahtaa mieleen se yksi pieni bure, ja sen lisäksi ehkä joku movinässi, mutta muuten niin ei kyllä tuu mieleen mitään, joten nyt on se aika, että niinku oikeesti tulisi näistä paketeista jotain. Joten me otetaan se, mitä täältä sitten on tulemaan. Yksi kortti kerrallaan, yksi pelaa kerrallaan. Noni, se tuli ekana se, mitä sieltä nyt toinen olettamus oli, että mitä sieltä piti tulla. Elikkä nyt ei tarvi katella, että missä se 95 Richardson enää. Jotenka, toinen pelaaja. Danny Kaiser. Jimmy Howard. Ja tässä voi ottaa jo, että mikä on se joulupelaaja, se ekstra joulupelaaja, se kolmas jouluukko. Truba. Pryko. Sitten mennään jo vähän, joudutaan vetää sliderissa vähän oikealle. Siinä oli Bissonet, no niin, 90 Bissonet, se tulee mulle pakistoon muuten. Mä en näe, että se nyt olisi riittävän hyvä hyökkääjäksi. Okei, jatketaan eteenpäin. Seuraava kortti. Mike Hoffman, 87. Ei ollut 88 vielä. Eli täällä on ne kaksi mysteeripelaajaa vielä, että 88 ja sitten vielä se toinen joulupelaaja on vielä arvotus, jotenka jatketaan eteenpäin. Seuraava kortti. Mike Green. Taylor Hall. Aika nice. Etten jopa sanois. Se oli se 89 plus pelaaja, mitä täältä pystyi tulee. Ja mä oon ihan tyytyväinen. Mä tuun käyttää sitä. Kyllä ehdottomasti. Hyvin kävi. Jotenka. Seuraava kortti. Sekera. Ja. Aho. Ja. Eikä. Kyllä se oli oikealle. Ei käynyt tuuri. Taaskaan. Tuli käytännössä se huonoin mahdollinen niistä. Siis sori nyt vaan, mutta siis näin se vaan on. Pitää ajatella suhteessa siihen, mitä oli luvattu ja suhteessa siihen, mitä oli saatu. DDT, herranjumala sentään. Hall oli hyvä. Mutta muuten kyllä niin raitti. 90 nopeus. Pistänkö nelosketjuun vai pakiksi? Oli 6 pelaajaa. 1/6 mahdollisuus ja tulee kuitenkin se, mikä vähiten halusi sieltä. Mutta jatketaan tästä sitten ettei jää päin. Eipä tässä juuri muita vaihtoehtoja sitten ookaan. No, sieltä ei tullut sitä ristolaista. Ja mä vähän varasin sen ton 22 tonnia sitä varten, että jos olisi ollut se 1/6 mahdollisuus, että se olisi tullut sieltä. Mutta jos sitä ei tullut, niin mä ostan sitten yhden raitin pakin täältä. Ostan Weberin. Se on ollut draftissa aina niin hyvä ja kyllä se tästä nyt vaan lähtee. Joten katsotaan kaikkea, mitä mä olin kerryttänyt nyt tuolta marketista myöskin tässä hiljattain. Elikkäs, no, nää jätkät luonnollisesti. Erik Staali 88, Schultz 87, Marnerin ja Schlappikin. Siinäpä oikeastaan ne. Eli varmaan huomasitte, että miten tää on nyt mennyt tässä. Elikkä haluan pitää hyökkäyksen nopeena ja pakiston vaan biistinä. Okei, tossa nyt meni yli tunti. Ja mä tajusin tossa, nyt kun mä katsoin noita synergioita, että sen Weberin ostaminen oli itseasiassa kauhea idea. Että se vaan tuli muuta luonnostaan niinku oletuksena, että kannattaisi ostaa joku raitin pakki. Mutta eihän mun kyllä loppujen lopuksi tarvii, koska mä pistän sen Aikkelin lopulta pakiksi, koska näin se nyt vaan menee, jotenka sen Weberin sijasta mä ostan 87 Joel Eriksson Ekine, joka on halvimmillaan 18 500, just laittu myyntiin, tästä näin. Let's go. No niin, eiköhän se nyt oo sitten tässä. Eiköhän se nyt oo. Eli tässä on tää ykkösketju, mikä loistavasti on. Mä en edes ala kommentoimaan mitään kunnosta tässä kohtaa. Siis mä nyt vaan jätän sen nyt ihan siis. Mä en nyt lähde sille reitille. Mutta tämmösen kavalkaan, niin tää on siis ihan sekainen joukkio kaikin puolin. Mitä tästä
kaivo. Että no, tänne on Syltsi hankittu, tänne on Slapik ostettu, tänne on Eriksson, Eek ja Marner ostettu, ja kesä nyt ei enää maksa paljon. Tässä on sitten pakisto. Loistavasti kerta kaikkiaan on ostettu tänne Staali. On aika monella onnistuneesti edes yksi synergia päällä, paitsi Marner ja Johnson ja Coquelin. Ja sitten maalivahtiosastolla on Talbot ja Hartti täällä. Ja 1, 2, 3, 4 yksittäistä ja yksi joukkuesynergia, mutta TV on ainoa, mitä niistä tarvii. Ja mä korjaan nää YV:t joskus myöhemmin. Mutta juu, elikäs ei mulla nyt tässä vaiheessa iltaa ole enää aikaa mihinkään peleille mennä. Tässä on tää ykkös, niin varmaan on 2 peliä siellä edellisen striimin jälkeen pelailu. Eikä tästä jengistä nyt ei oo oikeastaan käyttöä kuin sitten jossain striimeissä esimerkiksi. Mutta kyllä nyt haluan nähdä tähän ensi alkuun, kun sen... Mä oon kyllä ihan tyhmä tässä kohtaa. Ei tossa ollut kyllä mitään järkeä. Mulla jäi tonne 5 000 ja varmaan jos ois riittänyt sitten johonkin toiseen, niin olisin varmaan vielä mennyt hankkimaan jotain lisää. Niin kuin tähän varmaan jonkun Mihail Sergachevin varmaan tähän Coquelinon tilanne olisi saanut hikiseen tämän hyödyttömän DD:nkin päälle täältä. Mut jos huomasitte, niin tässä hyökkäyksessähän on kaikki paitsi tämä Eriksson Eek, joka itse asiassa, niin mitä jos... vaihtas vaikka tolleen noin tosta, niin joo, pistetään nelosiin mieluummin, niin kaikki muut on vähintään 9.3 nopeudella hyökkäyksestä, eli vähintään 9.6, koska TV. Eli se on se selkeä mentaliteetti tällä osastolla, ja sitten pakistossa, niin nopeudet vaihtelee 8.7 ja 9.10 välissä, eikun paljon, Grossman on kyllä, no joo, 87 ja 90 välissä, eli selkeästi hitaampia kaikki tyynni, mutta ne on selkeästi isompia ja ne on selkeästi kokonaisvaltaisempia pelaajia kuin mitä hyökkäyksessä. Ja sitten maalivahdit on tietysti vain yhdestä syystä, koska ei tässä pelissä ole maalivahdilla oikein mitään väliä, niin se, että ne saa oikeat synergiat päälle, niin that's it. Se riittää vallan mainiosti. Eli tämmöstä hauskaa tältä erää. Vähän päivittelin omia jutustelujani Hutissa tällä hetkellä, mutta siis seuraavassa videossa kai vähän enemmän tarinointia aikojen takaa, silloin kun se video oli joskus kauan sitten tehty. Ja näillä jätkillä sitten striimeissä sitä mukaan, kun niitä kerkii pitää varmaan sunnuntaisin. Että se olisi niinku kerran viikkoa, jos siihen pystyisi. Niin se olisi ihan ok, mutta muuten niin ei mulla enempää asiaa oikeastaan. Että heippa!